Hyvää iltaa, arvoisa yleisö siellä vastaanottimien ääressä. Joudun pitämään tätä nyt tyhjälle Kuusankoski-salille valitettavasti. Täällä ei ole minun lisäkseni mitään muuta kuin tekniikka paikalla, ja joka varmasti kyllä pelaa, uskon näin, tämän noin tunnin mittaisen esityksen aikana. Sali on minulle tuttu vanhana kouvolalaisena. Se on ihan mukava tulla esiintymään tänne, ja uskon, että siellä kuuntelijoiden joukossa ja katselijoiden joukossa on monia minulle tuttuja, ehkä ystäviäkin, että olisi ollut ihan mukava tosiaan tavata täällä tilaisuuden aluksi tai lopuksi, mutta näin nämä asiat nyt tällä kertaa on, mutta esitelmä tulee kuitenkin. Tämä henkilö, josta tänään teille kerron, on talvisodan tuntematon sankari, niin kuin olen tämän nimen hänelle antanut kirjassa, joka näitte tuolla alussa, ja joka siis on tämmöinen 430-sivuinen aika paksu opus, oikeastaan paksuin, mitä olen koskaan tehnyt. Osittain johtuu siitä, että tässä on myös toinen kirjoittaja, jonka nimi pitää tietysti mainita. Hän on filosofian maisteri Mari Ahokas. Ja minä olen täysin palvelut, eli sotahistorian emeritusprofessori ja valtiotieteen tohtori Martti Turtola, vanha kouvolalainenkin, ja jos ei muuta, niin ainakin äitini suvun kautta vuodesta 1743 talon omistaja, jonka 8. isäntä olen. Tämä siis tästä taustasta. Miksi vielä yksi kenraalielämäkerta? Olen näitä tehnyt aika monta. Jotkut ehkä siellä yleisöjoukossa muistavatkin. On tullut kenraali Heinriksin elämäkerta, kenraali Airon, Eversti Paasosen, kenraali Vihman. 3 eri elämäkertaa Mannerheimistakin jo syntilistallani. Eversti Turtolasta, myös sedästäni elämäkerta. Ja nyt sitten Tuomposta. Miksi vielä tällainen? Kysyn sitä tuolla kirjan johdantoluvussa. Tuomposta ei ole elämäkertaa. Ja sen takia tietysti hän on ollut aika tuntematon kenraali, niin kuin tuossa kirjan otsikossa todetaan, talvisodan tuntematon sankari. Oliko hän sitten sankari? Kyllä hän on, minä väitän, että hän oli sankari, vaikka hänen sotilasuransa toisen maailmansodan aikana taistelukentillä jäivät vain talvisotaan. Koko jatkosodan ajan hän toimi päämajan tehtävissä, joihin tässä tämän esityksen puitteissa tullaan moneen kertaan palaamaan. Viljo Einar Tuompo oli syntynyt 1893 Pornaisissa, Itä-Uudellamaalla olevassa pienessä pitäjässä lähellä Porvoota, mutta kuitenkin suomenkielisessä pitäjässä, ja perhe oli suomenkielinen, ja se on aika olennainen tekijä tässä, kun puhutaan jääkärikenraalista. Hyvin suuri osa jääkäreistä, varsinkin siitä ensimmäisestä ryhmästä, eli Pfadfindereista, oli ruotsinkielisiä, käyneet ruotsinkielisen koulun Helsingissä enimmäkseen, ja kuuluivat yliopistossa Nylands Nationiin, ruotsinkieliseen uusmaalaiseen osakuntaan, kun taas sitten Tuompo oli kirjoittanut suomalaisen ylioppilaskirjoituksen Porvoon lyseossa, Johannes Linnankosken aikanaan perustamassa opinahjossa, ja hän kirjoitti suomen kielellä ja myöskin opiskeli suomeksi, ja täytyy muistaa, että tuolloin vuonna 1912, kun Tuompo sitten tuli Helsingin yliopistoon, niin Helsingin yliopisto oli valtaosaltaan ruotsinkielinen opinahjo. Ei suinkaan kaikkia professuureja ollut täytetty suomenkielisellä, tai että olisi ollut edes suomenkielistä apulaista tai muuta. Tämä on hyvä muistaa. Suomenkielisyys tuli vasta sitten 20-30-luvulla.
Mikä hänen perhetaustansa sitten oli? Tässä Maria Hokas, joka on tämän sukutaustan selvittänyt ja myöskin kouluvuodet, toteaa, että 330 vuotta Tuompon talonpoikaistilaa Pornaisten Laukkoskella. Se on kunnioitettava ikä maatalolle, joka sitten kyllä myöhemmin joutui suvun hallusta pois. Mutta suku jäi edelleen osittain tänne Pornaisiin. Ja vieläkin siellä on olemassa pieni tukikohta Tuompo suvulle, jossa meillä kirjoittajilla oli ilo vierailla silloin, kun aloitimme kolmisen vuotta sitten tätä hanketta toteuttaa. Tuompo kävi koulunsa, niin kuin sanoin, Porvoossa. Hänen isänsä oli myöskin käynyt koulun Porvoossa. Isä oli Erik Tuompo ja hänen vaikutuksensa tämän poikansa toimintaa ja erässä mielessä uran valintaakin on varmasti ollut suuri. Isähän oli kuollut jo 1917 ennen Suomen itsenäistymistä ja äitikin kuoli 18 keväällä osittain sisällissodan tai vapaussodan tapausten johdosta. Häntä ei siis murhattu, mutta hän sairastui paetessaan taisteluja Mäntsälän Sääksijärvelle erääseen kellariin ja hän vilustui ja sai tavanmukaisesti niin kuin silloin keuhkokuumeen ja sehän oli tappava tauti vielä siihen aikaan. Hyvin leimallinen ja vaikuttava vaihe Tuompon elämässä olivat kouluvuodet, johon sattuu niin sanottu ensimmäinen sortokausi. Tällöin Suomen kenraalikuvernööriksi oli nimitetty Nikolai Ivanovich Bobrikov, jalkaväen kenraali ja Suomen kansa suuri vihollinen. Aikanaan kun luin häntä koskevan professori Tuomo Polvisen elämäkerran, totesin, että niin fanaattista poliittista henkilöä kuin Bobrikov on vaikea löytää historiasta. Suomen historiasta ei löydy. Että lähinnä tulee mieleen Adolf Hitler siinä fanaattisuudessaan. Bobrikovinkin kävi huonosti, niin kuin yleensä diktaattorien on käynyt tässä maailmassa. Senaatin nuori virkamies Eugen Schumann ampui häneen 3 luotia ja 4. ja 5. luonin itseensä ja surmasi itsensä. Bobrikov kuoli sitten samana yönä leikkauspöydälle kirurgisessa sairaalassa. Tämä isä Erik Tuompo toimi aktiivisesti Kagaalissa. No mikä se Kagaali oli? Kagaali oli tämmöinen ensimmäisen sortokauden aikainen vastarintajärjestö. Kagaali-nimi on erikoinen ja tulee tällaista juutalaista nimityksestä. Sillä ei ole sinänsä, se on enemmänkin tällainen kutsumanimi, mutta se on jäänyt niin kuin historiaan. Jokainen tietää tutkia, mitä Kagaali tarkoittaa. Siis se on vastarintajärjestö, jonka johtavia henkilöitä oli P.S. Wienhoven, tulevat tasavallan presidentti, ja Karl Mannerheim. Siis ei Karl Gustav Mannerheim, vaan Karl Mannerheim, Greve Mannerheim. Gustav Mannerheimin vanhempi veli, joka oli Kagaalin puheenjohtajakin, joka sitten perheineen karkotettiin Ruotsiin Bobrikovin diktatuuriasetuksen turvin. Hän sai palata sitten myöhemmin kyllä. Niin etäälle olivat veljekset Karli ja Karl Gustav etääntyneet. Toinen palveli keisaria uskollisesti loppuun asti ja toinen sitten oli vastarintaliikkeessä mukana. Jo pikkupoikana Viljo joutui kuljettelemaan pieniä paperilappuja salaa talosta taloon, viestejä salaisista kokouksista. Ja tämä luonnollisesti kiehtoi tämä jännittävä toiminta nuorta miestä, nuorta poikaa oikeastaan vielä silloin. Ensimmäinen sortokausihan loppui sitten 1905
ensimmäiseen Venäjän vallankumoukseen ja sen jälkeiseen Suomessa tapahtuneeseen eduskuntauudistukseen. Mutta vain muutamia vuosia myöhemmin, 1908, alkoi toinen sortokausi, joka oli vielä paljon, paljon pahempi kuin, kuin Bobrikovin järjestämä tai ohjaama sortokausi. Ja tällöin sitten Viljo oli jo yläluokilla ja kuten sanoin, 1912 kirjoitti ylioppilaaksi täältä suomalaisuuden uusmaalaisesta Kehdosta, eli Porvoon suomalaisesta Lyseosta. Johannes Innankoskihan, eli Vihtori Peltonen oikealta nimeltään, hän oli tunnettu suomalaisuuden vaikuttaja ja voi sanoa suomalaisuuden apostoli Uudellamaalla, pitkälti aika ruotsinkielisellä Uudellamaalla. Viljolle ei sotilasura millään tavalla kajastellut mielessä, ja miten olisi voinutkaan. Suomen oma armeija oli lakkautettu vuosisadan alussa, viimeisenä Suomen kaarti, myöskin Haminan kadettikoulu oli lakkautettu, kaikki joukko-osastot, tarkka-ampujapataljoonat, ja näin keisari yritti määrätä suomalaiset palvelemaan Venäjän armeijassa, mutta sehän sitten tukahtui omaan mahdottomuuteensa, koska syntyivät suuret kutsuntalakot, joihin oikeastaan juuri kukaan suomalainen ei Venäjälle halunnut palvelemaan. Ja näin tämä raukesi. Suomi joutui taloudellisesti kyllä maksamaan niin sanotut sotilasmiljoonat korvauksena siitä, että se ei lähettänyt nuoria miehiä palvelemaan Venäjän keisaria. Asevelvollisuusaikahan olisi ollut 4 vuotta ja pahimmillaan 25 vuotta, että se olisi ollut aika pitkä palvelus. Ja Tuopolla ei mitään selkeää käsitystä ollut, mikä hänestä tulisi isona. Hän oli kyllä jo silloin havaittu hänen kirjallinen lahjakkuutensa ja hän kirjoitteli lehtiin, hän kirjoitteli runoja, kuvauksia ja hän toimi Tornionjokilaaksossa vanhimman veljensä, joka oli siellä olevan kansanopiston johtaja, hänen sijaisenaankin ja opettajana. Ja näin hänellä oli tällaista, voi sanoa, humanistisia tavoitteita näissä opinnoissaan. Mitään erityisiä suorituksia tämän ensimmäisen opintovuoden aikana ei tullut. Oikein hyvältä ei näyttänyt. Hän asui Voksissa Helsingissä ja hänen hyvä ystävänsä, myöhempi kenraali Heikki Kekuuni, hänen ylioppilastoverinsa Porvoosta oli kanssakäymisessä tämän ystävänsä kanssa. Ja eräänä iltana sitten Kekuuni kertoi hyvin salaisesta suunnitelmasta. Ylioppilasnuoriso lähtee Saksaan muutaman viikon kurssille saamaan sotilaskoulutusta. Suomen vapauttamisen tavoitteena Suomen vapauttaminen, Suomen itsenäistyminen. Tämä oli täysin utopistinen ajatus siihen aikaan. Ei juuri kukaan sellaista haaveilukka ja vain nuoriso. Liikemiehet ja voi sanoa porvarit ja kapitalistit halusivat, että Suomi pysyy jollakin tavalla Venäjän yhteydessä, koska kauppa kävi kuin siimaa. Sotaa käyvä Venäjä, joka siis oli 14 maailmansodassa Saksaa vastaan, osti kaiken, voi sanoa, mitä Suomessa tuotettiin. Suunnaton määrä sotilasjalkineita, metalliteollisuuden tuotteita, valjaita, hevosille, hevosen kenkiä. Jopa laivoja alettiin rakentaa Suomessa, siis rautalaivoja, tykkiveneitä. Ja kukapa haluaisi tällaista rahasammosta, joka tuntuu ihan loputtomalta luopua. Samoin Pietari nieli elintarvikkeita. Ei kukaan liikemies halunnut irtautua kokonaan Venäjästä. Olot tietysti piti järjestää ja suhteet normalisoida, mutta että itsenäistymistä, täydellistä irtautumista. Se oli nuorten ylioppilaiden haihattelua monen mielestä. Ja mitä tulee sitten esimerkiksi myöhempään kuuluisuuteen Gustav Mannerheimiin,
joka palveli ensimmäisessä maailmansodassa kenraalimajurina ja kenraaliluutanttina Venäjän armeijassa. Oli tehnyt 30 vuoden uran Venäjällä. Hänen päähänsäkään ei varmasti tullut sellainen ajatus, että Suomi itsenäistyisi joskus. Ei hän ollut mikään Suomen itsenäisyyden seppä millään tavalla, toisin kuin vanhempi veljensä. Mutta kohtalo puuttui asioihin, hän joutui sitten kyllä aika tärkeällä tavalla tekemisiin tämän itsenäisyysprosessin kanssa. Tämä muutaman kuukauden sotilaskurssi, jota oli ensin yritetty saada aikaan Ruotsissa. Ruotsi ikuisesti puolueettomana oli tietysti torjunut sen eikä suostunut antamaan apua. Mutta Saksa, joka oli Venäjän vihollinen, oli sitten valmis tällaisen lyhyen kurssin järjestämään näille ylioppilaille, osin jo joillekin maistereille, oli mukana jopa yksi tohtorikin. Näissä jääkäreissä, joita kutsuttiin Pfadfindereiksi, se oli sellainen partioliikkeen saksalainen nimitys, nimittäin tämän ensimmäisen joukon ja myöhemmän pataljonan komentajana toimi majuri Maximilian Bayer, joka oli Saksan partioliikkeen, voi sanoa, isä ja johtaja siihen aikaan. Ja ilmeisesti hänen ideansa oli, että nämä nuorukaiset puettiinkin partioasuihin silloin aluksi, hyvin ihmeellisiin polvihousuihin ja lierihattuun ja viittoihin, siis ei mihinkään sotilaspukuun. Tähän ensimmäiseen ryhmään Tuompo kuului, ei aivan ensimmäisiin, mutta kuitenkin jo talvella 1915 hän lähti Saksaan. No miten se tapahtui? Hän oli ihan niitä viimeisiä, jotka pääsivät laillisesti papereillaan yli Haaparantaan, Torniosta Haaparantaan. He kävelivät yli sen sillan ja näin oltiin puolueettoman Ruotsin puolella ja ei muuta kuin junalippu sitten Tukholmaan ja sieltä pysähdyksen jälkeen edelleen Trelleborgiin. Sieltä laivalla yli Sassnitziin, reitti, joka toimii vieläkin. Ja siellä nämä nuorukaiset otettiin hyvin ystävällisesti vastaan. Vielä ei ollut puheen mistään simputuksesta eikä sotilaskurista sellaisenaan. Mutta sekin sitten muuttui muutamien kuukausien aikana, kun tämä partiolaisporukka, ryhmä, joita oli noin 270 nuorta miestä, muuttui sitten komppaniaksi ja myöhemmin pataljoonaksi. Ja tästähän muodostui sitten 27. preussilainen jääkäripataljoona, käytännössä prikaati, moniaselainen prikaati, jossa oli ratsuväkeä, kenttätykistöä, pioneerit, viesti ja niin edelleen, hyvin monipuolisen koulutuksen näiden vuosien aikana sai. Mutta kukaan näistä nuorista miehistä, Tuompo mukaan lukien, ei olisi voinut kuvitella, että tästä tulee tällainen yli 3 vuoden mittainen periodi heidän elämässään. 3 vuotta nuoren miehen parikymppisen elämässä on aika pitkä aika, mutta näin kuitenkin tapahtui. Hyvin raskas aika Saksassa, joka sitten johti myöskin taistelukentälle. He vuodattivat vertaan, he saivat tulikasteen Saksan itärintamalla, Vuurinmaalla ja Liivinmaalla. Tuompo ei haavoittunut kuitenkaan näissä tehtävissä. Hän oli joukkueen johtaja tuolloin. Tämä koulutus muuttui sitten hyvin rankaksi. Jokainen tietää, mitä preussilainen kuri tarkoittaa. Ja se johti siihen, että kaikki eivät kestäneet. On ihan selvää, että osa näistä, varsinkin näistä alkupuolen nuorukaisista, oli hyvistä perheistä. Ylioppilaspoikia, jotka eivät olleet niinkään tottuneet ruumiillisiin ponnistuksiin ja ruumiilliseen työhön. Suurin osa kuitenkin sitten näistä 2000 jääkäristä, jotka sitten kaikkiaan se määrä oli näin suuri, oli kuitenkin sitten jo metsätyömiehiä, merimiehiä, edustivat oikeastaan lähes kaikkia ammattialoja, eivät suinkaan mitään herrasvoikia enää. Ja
näin siis tähän sisältyy tällainen myöskin sosiaalinen eriarvoisuus. Suurin osa, ihan valtaosa näistä ensimmäisistä jääkäreistä, joihin siis Tuompo kuului, oli ruotsinkielisiä. Ja se myöskin loi jossakin määrin juopaa tänne näiden jääkäreiden välille. Ja kun sitten tietysti johtotehtäviin nousseet suomalaisjääkärit olivat ruotsinkielisiä ja vain harva suomenkielinen, niin tämäkin vaikeutti asioiden hoitoa. Esimerkiksi myöhempi kenraali Heiniksi, jonka elämäkerran olen kirjoittanut, ei alkuvaiheessa pystynyt puhumaan komppaniansa miehille lainkaan suomeksi, että hänen piti käyttää tulkkia, joka tulkitsi hänen puheensa suomeksi. Et näin voi sanoa, alusta aloitettiin silloin. Tuompo itse joutui sitten toimimaan hyvin erikoistehtävissä tämän jääkäriajan. Hän oli, niin kuin sanoin äsken, myöskin rintamalla, osallistui ajoen taisteluihin, Riialahden taisteluihin, mutta hän oli ennen muuta etappimies ja ilmeisesti sitä, että hän oli toiminut Tornionjokilaaksossa täällä vanhemman veljensä sijaisena ja myöskin lehtimiehenä, niin oli painamassa, että hänet lähetettiin Haaparantaan pyörittämään tällaista niin sanottua etappia. Suomen alueeltahan kerättiin näitä jääkäreitä vapaaehtoisia, tosiaan tämä 2000 määrä, ja heidän kuljettamisensa sitten yli. Se ei ollut enää alkuvaiheiden jälkeen mahdollista lainkaan normaalilla tavalla Tukholmaan laivalla tai Vaasasta Uumajaan, vaan oli keinoteltava itsensä yli Torniojoen tai jopa Muoniojoen toiselle puolelle, Ruotsin puolelle. Ja näitä kuljetuksia ja ylimenoja, papereiden järjestelyä ja muuta hoiti Tuompo yhdessä tämän toverinsa Heikki Kekuunin kanssa. Tämä oli oikeastaan koko kesä ja syksy 1915 vuoden 16 alkuun kului näissä tehtävissä. Ja sittenhän jääkäriliike paljastui dramaattisella tavalla ja tällöin sitten joutuvat aika monet vankeuteenkin, siis näistä värväreistä Suomessa. Heitä lähetettiin Krestin tai Spalernaja vankilaan Pietariin ja heitä myöhemmin nimitettiinkin nimellä kalterijääkärit. He saivat tämän kalterijääkärin nimityksen siitä, että he olivat toimineet jääkäriliikkeen hyväksi. No, Venäjän vallankumous oli sitten se 1917 helmi-maaliskuun vallankumous, joka muutti tilanteen. Jääkärit olivat toivoneet kotiin pääsyä ja Suomesta oli kajastanut ja kaikunut näitä ikäviä tietoja siitä, kuinka nimenomaan äärivasemmisto, sosialistien punakaartien kaartilaissiipi esiintyi yhä röyhkeämmin. Ja voi sanoa, että ensimmäisiä tällaisia väkivallan tekoja olivat niin sanotut maatalouslakot 1917, jossa jo vähän vertakin vuodatettiin. Sitten syksy 17 ja eräät murhat, muun muassa maanviljelysneuvos Kodelinin murha Mommilassa, joka herätti laajaa huomiota. Hänhän oli suuri hyväntekijä, että miksi hänet sitten murhattiin. No, sen teki venäläinen matruusi iskemällä pistimeen hänen selkäänsä. Ja sitten oikeastaan väkivallanteot kulminoituvat tähän syksyn marraskuun suurlakkoon, jolloin tapahtui melkoinen määrä murhia, ryöstöjä, erityisesti Turun alueella, myöskin Helsingissä, ja näin olot kiristyivät. Mutta tällöinhän sitten Suomi itsenäistyi 6. joulukuuta, niin sanottu Svinhuvudin itsenäisyyssenaatti julisti Suomen itsenäiseksi tasavallaksi. Tämä oikeastaan kaikui tällaisena etäisenä kumuna tuonne Saksaan jääkäreiden piiriin, jotka olivat rintamalla.
ja luonnollisesti heille sitten alkoi jalkapohjat kihistä siinä, että on päästävä kotimaahan, koska oli huoli omaisista. Aika suuri osa kuitenkin omaisista oli valkoisiin luettavan kansanosan piirissä ja näin ollen oli päästävä kotimaahan. Oli turha vuodattaa verta enää Saksan puolesta sitten itärintamalla. Ja näinhän sitten tapahtui niin, että 1918 helmikuun 25. päivä jääkäreiden pääjoukko saapui Vaasaan laivalla jäitten läpi. Pieniä ryhmiä jääkäreitä oli pitkin sen vuoden aikana ja edellisenä vuonna ollut erilaisissa sabotaasi- ynnä muuta koulutustehtävissä Suomessa, joten ihan koko joukkohan ei tullut. Myöskään kaikkia ei tuotu, koska kaikki jääkärit eivät olleet täysin luotettavia. Joukossa oli myöskin niin sanottuja punajääkäreitä, joita on professori Matti Lakman, kollegani, tutkinutkin aika laajasti tätä liikettä. Osa heistä siirtyi jopa bolshevikkien puolelle, mutta määrähän ei ollut sinänsä kovin suuri. Ja tuompa kuvaa hyvin tätä paluuta kotimaahan, hyvin runollisestikin. Hänellä oli kynä hallussaan ja hän kirjoitti koko tämän jääkäriajan aika paljon. Hän kirjoitti käsikirjoitukset kirjoihin, joiden nimeksi tuli Suomen jääkärit 1 ja Suomen jääkärit 2. Palaan tähän asiaan vielä. Mutta myöskin sitten runoja. Hän ei osallistunut jääkärin marssin kilpailuun, koska oli itse jo niin tunnettu runoilija jääkäreiden piirissä, että hän kuului tähän arvostelulautakuntaan. Ja näin hän ei ollut mukana siinä kilpailussa, jonka sitten voitti Heikki Nurmio. Ja jonka sitten Jean Sibelius sävelsi, kun se oli salakuljetettu nämä sanat Suomeen hänelle, joka on Suomen tämänkin hetken jääkäripataljonien kunnia marssi. Ja muutenkin Tuompo oli ollut aika näkyvä jääkäri, ei aivan siinä niin kuin kärjessä, jossa olivat jääkäri majuri Jernström ja Hugo Österman ja eräät muut. Ihan siihen terävimpään kärkeen Tuompo ei kuulunut, mutta voi sanoa hyvin lähellä sitä. Jääkäreiden tehtävähän oli sitten ruveta rakentamaan Suomen armeijaa, itsenäisen Suomen armeijaa. Hän osallistui vapaussotaan, nimenomaan hänen kohdallaan on puhuttava vapaussodasta, niin kuin hän sen itse koki. Hän oli komppanian päällikkönä ja pataljonan komentajana, osallistui Viipurin valtaukseen. Jääkäreistä hyvin harva ehti mukaan Tampereen valtaukseen, joka oli ratkaiseva, mutta Viipurin tärkeä taistelu tuli hänen koettavakseen. On oikeastaan ihmeellistä, että muutama vuosi sitten, kun vietettiin näiden vuosien 17-18 satavuotismuistoa, mikään kustantaja ei tarttunut tähän Tuompon jääkärikirjaan, tähän kaksiosaiseen kirjaan, ja tehnyt uutta julkaisua siitä, uutta painosta, koska se on tavattoman merkittävä. Se perustuu Tuompon jo silloin ja nyt tekemiin muistiinpanoihin, muistiinpanolappuihin, jotka ovat hänen kirjansa pohjana olleet. Siis se on hyvin tuore. Ja samoin tämä toinen osa, joka on tehty sitten loppukesästä ja alkusyksystä 1918, on siis tehty vain muutamia kuukausia vapaussodan päättymisen jälkeen, jolloin ne kommentit ovat hyvin, hyvin tuoreita. Ja mielenkiintoista, nyt kun helposti, ja huomasi tässä 18
vuonnakin, että jääkäreitä on pyritty leimaamaan, että olivat hyvin raakoja, ehkä julmiakin punaisia vastustajia kohtaan. Varmaan sitäkin epäilemättä. He olivat yli 3 vuotta olleet tavattoman vaikeissa oloissa tuolla, että saattoi tällaisia patoutumia purkautuakin vastustajaa kohtaan, mutta esimerkiksi Tuompo edustaa tässä selkeästi tällaista humaania linjaa. Hän siis tässä syyskuussa ilmestyneessä, 18 ilmestyneessä kirjassa jo vaatii humaania, inhimillistä suhtautumista punavankeja kohtaan. Ja se on ollut paljon siihen aikaan, jolloin koston himoakin oli ilmassa melko lailla. Tosin silloin olivat alkaneet jo valtiohoitaja Svinhovudin laajat armahdukset, ja kuolemantuomiothan oli lakkautettu jo silloin touko-kesäkuun vaihteessa, jonka jälkeen ei toimeenpantu enää kuolemantuomiota. Mutta Tuoni niitti kovaa satoa näillä vankileireillä, että moni armahdettukin ei kuitenkaan voinut armahduksestaan nauttia, koska taudit ja nälkä olivat heidät sitten vieneet. Tuompo rooli on aika merkittävä sitten, kun itsenäis-Suomen sotaväkeä aletaan rakentaa. Ja hän on alussa mukana ymmärrettävästi yhteistyössä saksalaisten kanssa, koska Mannerheimin siirryttyä syrjään toukokuussa 18 katkerana siitä, että hänen ehtojaan ei hyväksytty, niin Saksan armeijan Itämeren divisioona upseeristoinen jäi Suomen alueelle. Ja Suomen armeija organisoitiin saksalaisten mallin mukaan. No, tämä saksalaisten olo täällä on aika lailla niin kuin tuomittu ja sitä on arvosteltu ankarasti ja muuta, mutta kyllä mä olen tullut siihen tulokseen tässä tutkimuksessani, että se oli reaalipolitiikkaa ja osittain kyllä valtioviisauttakin oli turvauduttava siihen sotilaalliseen voimaan, siihen suurvaltaan, joka oli lähinnä, ja se oli Saksa. Ei Suomi olisi voinut saada Englannista apua, tai Amerikasta puhumattakaan, ja taikka Ranskasta. Saksa oli se, joka saattoi Suomelle antaa sotilaallista apua koulutuksen muodossa, materiaalissa muodossa ja niin edelleen. Hinta siitä oli tietysti taloudellisesti aika kova, koska Suomi sortui tekemään hyvin epäedullisen kauppasopimuksen Saksan kanssa, mutta jotakin oli maksettava tästä avusta. Ei sille nyt kerta kaikkiaan mitään mahtanut. Paasikivihän edusti saksalaista linjaa ja Paasikivihän oli sitten saksalaisen kuninkaankin kannalla. Tuompo ei tähän valtionmuototaisteluun tasavalta kuningas oikeastaan juurikaan osallistunut, eikä hän osallistunut politiikkaan edes 20-30-luvulla. Hän oli koulu- ja opiskeluaikana ollut lähinnä nuorsuomalainen ajatusmaailmalta ja esiintynytkin nuorsuomalaisen puolueen eräässä kesäjuhlissa runon lausujana ja kirjoittajana. Että tällainen, voi sanoa, vapaamielinen tasavaltalainen ajattelu oli lähinnä Tuompoa. Ja hän kiistääkin kovasti, että jääkäriaika olisi heistä tehnyt kaikista jääkäreistä tällaisia Saksan ystäviä. Koulutus oli niin kovaa ja ajoittain jopa raakaa, että ei siinä niin kuin ystävyydellä ollut mitään erityistä sijaa. Nämä henkilökuvat, joita Tuompo tässä muistelmissaan antaa saksalaisista aliupseereista ja osin upseereistakin, ovat kyllä osittain aivan irvokkaita, varmaan aika realistisiakin kyllä. Eli preussilaisuus siinä joutuu kyllä vähän naurettavaankin valoon. Niin, että mikään saksalaismielinen hän ei ollut, vaikka hän sitten myöhemmin oli Saksan yhteyksiä hoitamassakin jossain määrin. Hän kyllä kieltäytyi aikanaan 30-luvulla sotilasasiamiehen paikasta Berliinissä, mutta osallistui Mannerheimin seurueen mukana 1932 Breitenfeldin taistelun 300-vuotisjuhlaan, siis taistelu, jossa Gustav Tone Adolf menetti henkensä. Ja sitten hän osallistui myöskin 1940 talvisodan jälkeen saksalaisten järjestämään sotilasvierailuun Maginot-linjalla, jonka saksalaiset olivat murtaneet Ranskaa vastaan käydyssä taistelussa kesällä 40.
ja sitten ehkä merkittävimpänä tapaamisena, tosin 32 hän tapasi silloisen valtakunnan presidentti ja marsalkka Hindenburgin, mutta 42 marsalkka suoritti vastavierailun Hitlerin luokse, ja tähän seurueeseen nimitettiin myöskin komentopäällikkö Viljo Tuompo, ja hän oli mukana tässä koko tämän matkan ajan Mannerheimin jälkeen niin kuin protokollassa kakkosena. Se oli tietysti aikamoinen kokemus upseerille. No, tämä 1920-luku on melkoista sillisalaattia noin elämäkerran kirjoittajallakin, joka joutuu niin kuin noukkimaan kaikki nämä paikat, missä Tuompo palveli. Tämä armeijan alkuvaiheiden vaiheille oli hyvin tyypillistä, että komennukset saattoivat olla hyvinkin lyhyitä, jopa alle vuoden mittaisia komennuksia eri paikkakunnille hoitamaan komentajatehtäviä tai sitten eri esikuntatehtäviä hoitamaan. Ja tähän voi sanoa rumbaan osittain Tuompokin joutui, mutta vähitellen tämä alkoi sitten vakiintua. Ja hän suoritti sotakorkeakoulun Ruotsin kuninkaallisessa sotakorkeakoulussa. Hän oli listoilla, häntä oltiin lähettämässä Pariisiin, tähän kuuluisaan ranskalaiseen sotakorkeakouluun, sota-akatemiaan, jonka moni suomalainen upseeri, tai sanotaan suhteellisen moni suomalainen upseeri suoritti, muun muassa Hendrix ja Airo merkittävimpänä Paasonen. Mutta siihen tuli joku ihmeellinen este, että hänelle ei niin kuin, häntä ei lähetetty. Ja hän oli aika katkera siitä, että hänen uransa olisi voinut lähteä eri tavalla liikkeelle, jos hän olisi käynyt tämän Ranskan sotakorkeakoulun. No näin ei sitten käynyt. Hän oli jo ehtinyt aloittaa Ranskan opinnotkin. Mutta hän lähti Ruotsiin, ja tämä Ruotsin sotakorkeakoulu oli hyvin kyllä korkealle arvostettu, vaikka Ruotsi oli viimeksi käynyt sotaa 1814. Että tällaista tuoretta kokemusta ei sillä tavalla ollut omakohtaisesti, mutta ruotsalaiset olivat kyllä noukkineet ja tarkkailleet maailmansodan taisteluja hyvin, hyvin tarkasti, ja koulutus oli ajan tasalla. Ja tietysti se suuri etu, että Ruotsin sotakorkeakoulun harjoitukset kaikki tapahtuivat melkein samanlaisessa maastossa kuin Suomi, samoissa ilmasto-olosuhteissa, kovina talvina silloin ja niin edelleen, että tästä oli kyllä hyötyä. Tuompa suoritti sen kiitettävin arvosanoin. Ja luonnollisesti hän oppi myöskin sitten Ruotsin täydellisesti näiden parin vuoden aikana. Joukko-osastopalvelua oli eri puolilla. Hän oli Kuopiossa, hän oli Karjalassa, Viipurissa ja niin edelleen. Viipurissa oli sikäli onnellinen tapahtuma, että hän tapasi tulevan vaimonsa siellä, tutustui vaimonsa, ja josta sitten avioitumisen jälkeen niin heille syntyi vuosien mittaan tytär ja poika, Anneli ja Lasse Tuompo, jotka nyt niin kuin totesin ovat jo edesmenneitä. Oikeastaan tärkein nimitys, joka sitten ennen sotaa tapahtui, joka sitten vaikutti Tuompon uraan ratkaisevasti, oli 1935 nimitys rajavartiostojen komentajaksi. Se miellytti Tuompoa. Hän itse tunnustaa muistiinpanoissaan ja päiväkirjoissaan, että se oli onnellinen, ja se oli onnellisinta aikaa vuodesta 1935 vuoteen 1940 hänelle, kun hän sai toimia rajavartijoiden kanssa. Suomen rajavartiolaitoksen historia en aio sotkeutua enempää tässä esityksessä, mutta se oli hyvin sekava myöskin, ja koska Karjalan kannaksella sitä hoidettiin eri tavalla ja tullilaitoksen toimesta ja sitten taas varsinaisen rajavartiostojen toimesta Laatukan pohjoispuolella aina sitten tuonne Petsamon kalastajasaarennon pohjoisimpaan Niemeen asti. Tuompo otti aika tiukan otteen heti tähän laitokseen. Se oli kokenut aika pahoja kolhuja, ja rajavartijatkaan eivät olleet kovin
korkeassa kurssissa. He olivat huonosti palkattu ja heidän asunto-olosuhteensa olivat kurjat. Ja olosuhteet pitkällä itärajalla Laatokan pohjoispuolella olivat todella vaikeat koulujen ja kaiken muun kannalta, perheille ja perheiden kannalta. Ja se johti sitten myöskin sitten, ja Karjalan kannaksella, siellähän raja vuoti kuin seula Pietarista Suomeen ja Suomesta Pietariin. Pakolaisiakin tuli yli vielä vallankumousta tai bolshevikkeja pakenemaan ja niin edelleen. Eli tämä oli saatava jonkinlainen järjestys tähän rajavartiotoimintaan. Ja yksi hyvä lähtökohta ei ollut suinkaan se, että kuria sinänsä niin kuin alettaisiin kiristää, vaan se, että elinolosuhteita parannettiin. Asumisolosuhteita, harrastusmahdollisuuksia, kaikkea tällaista. Koulutusta, myöskin kyllä koulutusta tiukennettiin ja siirrettiin sotilaallisempaan suuntaan. Siis niin, että otettiin sotatilanne huomioon kaikessa koulutuksessa. Ja tällä tavalla rajavartiostojen kunnioitus ja arvo alkoi huomattavasti nousta ja kasvaa. Ja kun rajavartiostot sitten viettivät vuosijuhlaansa 30-luvun lopulla, Suomen Kuvalehdet teki erikoisnumeron rajavartiostosta, ja siellä Tuompokin esitteli tätä uudistettua laitosta. Myöskin näihin uudistuksiin liittyy hyvin tärkeänä se, että Tuompo oli ennen muuta sotilaskotiaatteen läpitunkema, voi näin sanoa. Tämä sotilaskotiaatehan oli, sitä ei pidä sekoittaa Lotta Svärdiin, joka teki osittain samaakin työtä, mutta heidän välinsä saatiin onneksi sitten rauhanomaisesti järjestymään niin, että tonttia riitti molemmille järjestöille. Mutta Tuompo oli ennen muuta sotilaskotiaatteen läpitunkema. Sehän oli tullut Saksasta, se oli saksalainen keksintö, se, että naiset voisivat toimia, luoda tällaisen kodinomaisen ilmapiirin. Ja jokainen meistä, joka on armeijan käynyt, mikä se sotku tai nykyään kai sode oikeastaan on, se on melkoinen keidas, varsinkin siinä palvelusajan alkupuolella, kun ei lomia ole vielä niin paljon. Ja tämän sotilaskotiajatuksen tuominen myöskin sitten tänne rajaseudulle oli hyvin tärkeä. Erilaista sosiaalisia parannuksia tehtiin myöskin ja kirjastoja luotiin ja tällaista viihtyvyyttä lisättiin. Saatiin jopa radioitakin näihin sotilaskoteihin ja näin edelleen. Eli myöskin sotilaallisesti sekä henkisesti rajavartiolaitos oli uudistunut, ja kun sitten 30. marraskuuta 1939 Neuvostoliitto aloitti sodanjulistusta antamatta sotatoimet Suomea vastaan, niin rajavartiostot olivat valmiina, ne kuuluvat suojajoukkoihin ja olivat suojajoukkojen ytimenä, voi sanoa näin, raja-alueella, tällä suojajoukkoalueella. Rajavartiostot ja raja-alueen suojeluskunnat olivat niitä, jotka vastasivat ennen muuta sitten tästä suojajoukkotaisteluista. Mihin tehtäviin Tuompo joutui, kun sota syttyi? Kun se, mihin hän oli valmentautunut vuodet ja vuosikymmenet, sitten toteutui. Kaikkien tietysti kauhuksi, voi jos sanoa näin. Hänet ylipäällikkö, siis Mannerheim, nimitti hänet Pohjois-Suomen ryhmän komentajaksi. No mikä tämmöinen Pohjois-Suomen ryhmä oli? Se oli lähinnä verrattavissa armeijakuntaan, mutta vajavaiseen armeijakuntaan, koska sillä oli tykistöä esimerkiksi tavattoman vähän. Ei määrävahvuuksia puuttui, tykistöä ei ollut lainkaan, ei juurikaan panssaritorjunta-aseistusta. Ja näin ollen tilanne oli todella, voi sanoa, katastrofaalinen. Ja Neuvostoliittohan, puna-armeijahan pääsi tällaisen strategiseen yllätykseen Suomessa. Se pystyi käyttämään huomattavasti useampia rajanylityspaikkoja hyväkseen ja hyökkäyskiiloja kuin mihin täällä oli varauduttu. Kun
Ja kun hyökkääjä oli, lähetettiin torjumaan, niin yleensä oli suomalaisten joukkojen määrä oli ehkä pataljoona tai kaksi, eli pataljoonassa on noin 1000 miestä. Kun hyökkääviä oli venäläisiä, oli sitten kaksi divisioonaa, ja venäläisen sen ajan divisioonaan kuului 18 000 miestä, niin siis 36 000 miestä, toki eiväthän kaikki voineet olla siinä rintamassa yhtä aikaa, mutta kuitenkin koko suunnaton massiivinen tykistöllä ja panssarivoimilla varustettu divisioona oli vastassa etenemässä, niin tämä tilanne tuntui aluksi ihan toivottomalta. Mutta tässä tuli nyt esille sitten todella hienolla tavalla Tuompon luonteenpiirteet. Siis se, että hän oli tavattoman rauhallinen luonteeltaan. Hän ei yleensä kovinkaan hevin suuttunut siitä, jopa näissä armeijan esimiesarvioineissa todetaan, että hän voisi olla vähän tiukempikin ja tällainen, että hän suhtautui alaisiinsa ja miehiin rauhallisella otteella. Ei tietysti mitenkään lepsuille, mutta kuitenkin hän ei ollut tällainen, että esimerkkejä on toisenlaisiakin suomalaisessa ylimmässä upseeristossa, jotka saattavat pää punaisena huutaa. En halua mainita ketään tässä nimeltä. Ja tämä rauhallisuus koitui sitten Tuompon eduksi, että hän ei menettänyt hermojaan ja hän pystyi myöskin, sai kunnon alaiset. Hänellä oli alaisinaan muun muassa Siilasvuo, Paavo Susitaival ja aluksi myöskin Kuan Wallenius. Ja hän sai näistä alaisistaan irti, voi sanoa, parhaimmat ominaisuudet. Tämä tosin johti siihen, että niin kuin täällä totean tämän kirjan nimessä, että Talvisodan tuntematon sankari, että Tuompo ei noussut sellaiseen kuuluisuuteen talvisodan sankarina kuin esimerkiksi Siilasvuo. Koska Siilasvuo, niin kuin sanotaan, että nopein käsi voittaa ja hän julkaisi melkeinpä sodan päättymishetkellä hyvin varhain siinä keväällä 40 ensimmäisen kirjan Suomussalmen taisteluista ja sitten myöhemmin, muutama vuosi myöhemmin, Kuhmo talvisodassa kirjan, jossa hän kyllä nostaa omaa arvoaan ja unohtaa ei vain esimiestään Tuompoa, joka kuitenkin johti kaikkia operaatioita viime kädessä, mutta myöskin alaisensa, muun muassa tunnetun myöhemmän eversti Alpo Marttisen, joka oli hänen esikuntapäällikkönään, häntä ei näissä liiemmälti muistettu. Ja Siilasvuo sitten kuolikin jo 40-luvulla, että hän ei sitten tähän myöhempään keskusteluun päässyt mukaan, johon sitten osallistui myöskin temperamenttinen eversti-luutantti Paavo Susitaival, joka tunsi myöskin, että hänet oli ryhmäsuden komentajana täysin unohdettu. No, tämä johti siihen, että venäläisten hyökkäys kaikilla ylimenosuunnilla torjuttiin ja venäläiset karkotettiin melkein kaikilla alueilla tämän vanhan rajan taakse. Tämä oli suuremmoinen saavutus niillä resursseilla, mitä Tuompolla oli käytettävissä. Tällöin ei vielä Mannerheimlistejä talvisodan aikana jaettu. Sehän tuli vasta 1941 kunniamerkkien joukkoon. Mutta Tuompa sai ylennyksen kenraaliluutnantiksi. Hän oli siis ollut kenraalimajurina rajavartiostyön komentaja rauhan aikana. Hänestä tuli kenraaliluutnantti ja hän sai ensimmäisen luokan vapauden ristin, joka oli silloin, voi sanoa, että lähes Mannerheim-ristiin verrattava, siis se on tämä kaularisti. Ja myöhemmin hän sai vielä uudestaan toiseen kertaan myönnettynä ensimmäisen luokan vapauden ristin Tammenlehvän kera, joka siis tämä Tammenlehvä tarkoittaa sitä, että se on myönnetty kaksi kertaa. Eli kyllä ylipäällikkö hänelle osasi antaa arvon. Tuompon vaikeana tehtävänä oli sitten talvisodan Moskovan rauhan jälkeen organisoida joukot uudelle rajalle. Ihan pohjoisessaan raja ei niin kovin paljon muuttunut. Petsamossahan se ei muuttunut oikeastaan muuta kuin Kalastajasaarennon kohdalta, mutta suuri
Sallan alue siirtyi Venäjän omistukseen, samoin sitten koko Laatukan Karjala ja Karjalan kannas. Se oli hyvin katkeraa Tuompolle, todella katkeraa. Hän tunsi nämä seudut ja alueet hyvin tarkkaan, koska oli liikkunut komentajatehtävissä siellä. Hän oli mies, joka lähti kyllä maastoon mielellään. Hänhän oli siis metsästäjä ja kalastaja henkeen ja vereen koko ikänsä, voi sanoa. Pienestä pojasta ihan vanhaksi mieheksi tuonne Pornaisten Kotojärven majalle asti. Hänhän oli saanut tämän majan 50-vuotispäivänään kenraali Raappanan miehiltä lahjaksi. Se oli tällainen, voisi sanoa, niin kuin Mannerheimin metsästysmaja, mutta pienoiskoossa luonnollisesti. Maja on siellä edelleenkin olemassa ja se on suvun hallussa ja on ollut kunnia siellä kerran käydä silloin tämän hankkeen alkuvaiheessa. Ja myöskin siellä on saunat ja kalamaja ja muuta. Tuompo oli eläkevuosinaan sitten aika paljon tällä alueella. Mielenkiintoinen kysymys, jonka herättelee myöskin tässä kirjassa, on se, että miksi sitten ylipäällikkö määräsi Tuompon 1941 kesällä juuri ennen jatkosodan syttymistä päämajan komentopäälliköksi. No, siinä oli tietysti tarve. Kenraali Henriksson oli yleiskunnan päällikön nimellä, mutta hänelle kasautui suuri määrä tällaista hallinnollista rutiiniakin ja hallinnollisia tehtäviä. Ja häntähän oltiin sitten nimittämässä myöskin Karjala-armeijan komentajaksi. Ja näin Tuompo sai, hän ei ollut kovin innostunut tästä nimityksestä kyllä. Hän olisi halunnut ehdottomasti saada armeijakunnan komentoonsa. Hän oli näyttänyt leijonankyntensä rintamakomentajana. Ja on ymmärrettävä, että hänellä niin kuin oli kaipuu näihin tehtäviin. Mutta hän ei päässyt koko jatkosodan aikana rintamakomentajaksi. Se häntä varmasti kaiversi. Ja ylipäällikkö sen myönsikin eräässä keskustelussa, jossa Mannerheim totesi, että minä tiedän, että kenraali olisi halunnut saada armeijakunnan komennettavakseen, mutta minä tarvitsen kenraaliluutanttia täällä niin paljon ja niin edelleen. No, mikä Mannerheimin motiivi tässä oli? Varmaan sekin, että Tuompo oli rauhallinen, perusteellinen. Mannerheim arvosti näitä tekijöitä. Ja sitten tietysti täytyy ottaa huomioon, että marsalkka alkoi olla jo vanha mies. Hän oli sen ikäinen jatkosodan syttyessä kuin minä olen nyt, eli 74-vuotias. Ja vanhemmiten ihmisille tulee sellainen halu pitää yhteyksiä niihin ihmisiin, joiden kanssa hän tulee hyvin toimeen ja jo asiat sujuvat ja ei tarvitse opettaa enää asioita uudestaan ja ne ovat niin sanotusti hanskassa. Ja näin sitten jatkosota meni. Mikä sitten olivat Tuompon tärkeimpiä tehtäviä? Hän ei osallistunut ollenkaan operatiiviseen suunnitteluun, paitsi ehkä sitten yksityisissä keskusteluissa ylipäällikön kanssa, joista ei ole kyllä mitään dokumenttia olemassa ja tutkija aina haluaisi sellaisia. Mutta hänen tehtävään oli, saattaa tuntua vähäpätöiseltä, mutta hän laati Mannerheimin, siis ylipäällikön päiväkäskyt ja kunniamerkki- ja ylennysehdotukset. No, onko ne niin tärkeitä? Ne olivat siis todella tärkeitä. Ne olivat Mannerheimin instrumentteja johtaa. Juuri se, minkälaisia ylennyksiä kenellekin annettiin, missä järjestyksessä ja muuta. Se oli tavattoman tärkeää Mannerheimille tämän henkilöjohtamisen kannalta. Ylennys tekee alaisesta tyytyväisen, se on selvä. Se on samalla tunnustus tehdystä työstä, mutta se on myös panostus siihen, että alaiseen voi luottaa. Kunniamerkit on kotimaassa tärkeä. Ne olivat Mannerheimille henkilökohtaisestikin äärettömän tärkeitä, myös ulkomaiset kunniamerkit ja niin edelleen. Hänelle ne eivät olleet mitään prenikoita tai tinaa tai sellaista, vaan todella keino johtaa. Myöskin sitten saksalaisten palkitseminen suomalaisilla kunniamerkeillä oli tarkoin harkittua. Kaikki oli Tuompon harteilla. Hän teki ehdotukset.
Ja sitten kolmantena ehkä kaikkein tärkeimpänä ylipäällikön päiväkäskyt. Tämä oli koitua sitten Tuompon kohtaloksi ja olikin, koituikin hänen kohtalokseen syksyllä 1944 rauhan tultua. Tuompo oli kirjallisesti lahjakas, niin kuin tämän esityksen aikana on jo moneen kertaan sanottu. Hän tunsi Mannerheimin tyylin. No siis nehän ovat kaikki ylipäällikön päiväkäskyjä. Ne on allekirjoittanut Gustav Mannerheim. Hän vastaa niistä. Ne ovat kyllä hänen hyväksymiään viimeistä pilkkua myöten Mannerheim. Mannerheim oli tavattoman pedanttinen, siis ihan piinallisen pedanttinen. Olen havainnut sen, kun olen lukenut hänen muistelmakäsikirjoitustekstejä, jossa hän todella voi olla aivan todella piinallisen pedanttinen. Mutta myöskin näissä tekstejä hän oli tekemässä aika moni muukin kuin Tuompo. Ei suinkaan kenraali vastannut kaikista pohjateksteistä, mutta tärkeimmistä kuitenkin. Miekantuppipäiväkäsky on yksi semmoinen, joka 41 herätti kansainvälistäkin huomiota. Ja 41 heinäkuulta myöskin on päiväkäsky, joka koitui sitten Tuompon tuhoksi siinä mielessä, että siinä Mannerheim antaa valoitetusta, Suomen armeija oli valloittamassa Itä-Karjalan aluetta ja jo alueita oli saatu jo. Tämän alueen väestöä koskeva päiväkäsky, jossa annetaan määräys, että venäläinen väestö Itä-Karjalan alueella on sijoitettava keskitysleireihin. Ja eräät muutkin tällaiset viittaukset siinä sen käsittelyyn eivät olleet mikään suositus sitten aselevon jälkeen 1944. Ja tällöin oli jo kenraali Henriks oli komennettu Karjala-armeijan komentajaksi. Hänen viransijaisenaan oli komentopäällikkö Viljo-Einar Tuompo, joka oli allekirjoittanut eli vahvistanut. Tapahtui aina, että ylipäällikkö allekirjoitti, mutta sitten esittelevä kenraali vahvisti. Ja siellä on Tuompon nimi. Ja valvontakomissio, siitä oli luultavasti vinkattu valvontakomissiolle, siis Neuvostoliiton valvontakomissio, tarttui tähän. Ja kun siellä laadittiin tällainen istu lista ykkönen, kakosta ei koskaan tullutkaan, niin Tuompo on siellä numerolla 56 mainittu. Ja määräys on, että tavattaessa pidätettävä välittömästi. Ja tämä johti sitten siihen, että rauhan tultua niin ylipäällikkö sitten joutui kutsumaan lokakuun 19. päivä 44 Tuompon keskellä yötä, oltiin vielä Mikkelissä, puheilleen ja ilmoitti, että tällainen pidätysmääräys on tullut ja tämä lista ykkönen on lähetetty hänelle. Ja ylipäällikkö välittömästi käski Tuompoa poistumaan Suomen alueelta perheineen. Miksi perheineen? Siksi tietysti, ettei perheenjäseniä voitaisi käyttää kiristyskeinona kenraalin saamiseksi takaisin. Eihän Mannerheim ylipäätänsäkään lähettänyt juurikaan muille tällaisia poistumismääräyksiä. Miksi Tuompo sai? Mä olen sitä pohtinut, sitä ei ole kukaan aikaisemmin selvittänyt, mutta olen tullut siihen tulokseen omissa tutkimuksissani, että Tuompo tiesi liikaa Mannerheimista. Ja hän oli toiminut niin lähellä Mannerheimia, kun kiistellään aina sitä, että kuka oli Mannerheimin lähin upseeri, niin on mainittu Waldenia ja Henriksiä ja Airoa. Mutta Tuompo oli se, joka varmasti ihan joka päivä tapasi Mannerheimin. Ja hän joutui, niin kuin, hän tiesi Mannerheimista ja hänen mielipiteistään ja elämästään paljon. Ja olen melkein varma siitä, että Mannerheim pelkäsi, että jos Tuompo joutuu Valpon kuulusteluselleihin, hän saattaa murtua. Ja näin tässä oli Mannerheimin oma suojaus. Itsensä suojaaminen kyseessä, että lähetetään Tuompo mahdollisimman pian pois. Ja tästä tuli sitten kakku, joka kesti 4 vuotta sitten vuoteen 1948 kesällä, lähes 4 vuotta, jolloin sitten Tuompo pääsi vihdoin palaamaan. Silloin sitten oli
jo tämä kolme suuren hallitus kaatumassa ja punaisten valpo oltiin hajottamassa ja näin Paasikiven johdolla Suomi oli karistamassa harteiltaan nämä vaaran vuodet. Ja näin Tuompo uskalsi palata. Hän joutui kyllä 10 päiväksi kuulusteluihin, mutta häntä ei pidätetty. Hän sai kotona olla yöt ja tulla sitten aina aamulla 10:00 ratakadulle valpon kuulusteltavaksi. Ja ei todettu, että hän olisi syyllistynyt mihinkään. Mutta kyllä syynä tähän on ollut ilmeisesti tämä hänen allekirjoituksensa tässä päiväkäskyssä, jossa puhutaan keskitysleireistä. Niiden kauhua ihan lopullisessa laajuudessahan ei silloin tiedetty, mutta kyllä kaikuja oli ihan tarpeeksi tullut, että kyllä ei epäselvää ollut kuitenkaan, mistä on kysymys keskitysleirissä. Ja näin ollen tämä sananvalintakin oli kyllä todella, todella huono. Nehän muutettiin myöhemmin siirtoleireiksi nimeltään ja järjestelmää muutenkin kehitettiin. Tuompa joutui olemaan sitten perheineen 4 vuotta. Tosin sitten siellä aikanaan Lauri poika pääsi Suomeen tulemaan ja jatkamaan koulunkäyntiä Hämeenlinnassa ja Lahdessa sen tiensä perheissä. Sitä vastoin Inge vaimo oli miehensä tukena Tukholmassa ja myöskin tytär Anneli. Ja he sitten hankkivat työtä siellä Nordiska Companiet eli NK:n tavarataloon. Pääsi sekä Inge, joka olikin ruotsinkielinen äidinkieleltään, se ei tuottanut vaikeuksia, ja myöskin sitten Anneli, joka oli tällainen 15-16-vuotias nuori neitonen, sai sieltä työpaikan. Ja näin tämä taloudellinen puoli parani, koska nämä Tuompon eläke ja korvausasiat olivat aika lailla sekaisin siinä vaiheessa. Oliko Tuompo sitten mukana tässä Stella Polaris-operaatiossa, jolloin tätä suomalaista tiedusteluaineistoa tuotettiin yli? Ikävä kyllä en päässyt Ruotsin arkistoihin ja tämä johtuu tästä tilanteesta, missä me nyt olemme. Olin saanut hyvän apurahan Tukholman arkistoihin, sota-arkistoon ja valtionarkistoon, mutta jouduin jo toissa keväänä sitten kieltäytymään. Mainitsen kyllä kiitoksella suomalaisen kulttuurirahaston, mutta totean, että olosuhteiden pakosta en ole voinut käyttää. Ja näin tämä Tuompon mahdollinen rooli Stella Polariksessa on vielä selvittämättä. Mutta minulla on sellainen käsitys muista lähteistä lukien, että hän ei olisi ollut. Vaikkakin nämä monet stellistit vierailivat heidän luonaan, niin kuin hänen tyttärensäkin sanoi, että kyllä siellä kaikki kävi. Tietysti suomalainen kenraali siellä. Ruotsalaisten käyttivät myöskin Tuompoa aika paljonkin hyväksi. Hän kierteli esitelmöitsijänä Ruotsin armeijan tilaisuuksissa ja hän oli kyllä kunnioitettu henkilö, mutta olot varsinkin alkuvaiheessa olivat kyllä aika ankeat kaiken kaikkiaan ja Tuompo oli katkera. Että hän oli uhrannut elämänsä 30 vuotta isänmaalle, taistellut 3 sotaa ja tämä oli sitten palkinto, eli erottaminen tai eroaminen. Hänet painostettiin eroamaan armeijan palveluksesta ja sitten maanpakolaisuus. Kun hän sitten tuli Suomeen, niin ei hänellä ollut työtä, hän oli virkaheittokenraali. Ja kenraalin on aika vaikea saada töitä, varmaan tänä päivänä. Mutta siinä tuli mukaan jääkärin veli Ragnar Nordström, laivanvarustaja, liikemies, joka sitten järjesti hänelle ensin tilapäistöitä, sitten myöskin oman laivayhtiönsä historian tekemistä ja myöhemmin sitten Tuompo toimi Kansallispankin Tilkan konttorin johtajana ja tällä tavalla niin kuin toimeentulo oli sitten varmistettu. Tuompo ei osallistunut mihinkään kenraaleiden sodanjälkeisiin tilaisuuksiin ja olen tutkinut kuva-aineistoa mahdollisimman tarkkaan. Enkä havaitse, että Tuompo olisi osallistunut myöskään
Marsakka Mannerheimin hautajaisiin, jotka olivat hyvin suurimittainen, jossa kaikki kenraalit, sodanajan kenraalit olivat läsnä valkoisine turkislakkeineen. Tuon poliisi ollut ilman muuta luonnollinen arkunkantaja yhtenä lähimpänä kenraalina, mutta häntä ei näy missään. Lapsista ja kukaan ei enää elä. Lapsenlapset eivät voi vahvistaa, että jäikö isä tahallaan pois. Saattaa olla katkeruutta siitä, että Mannerheim ei mainitse Tuompon nimeä kertaakaan muistelmissaan. Hän on yhdessä kuvatekstissä, ruotsinkielisessä painoksessa kahdessa kuvatekstissä. Se on kaikki se kiitos. Tämä, enemmän kuin tämä on Mannerheimin harkintaa, tämä saattaa olla käsikirjoittaja Eversti Paasosen ratkaisu, koska Paasonen ei tullut erityisen hyvin Tuompon kanssa toimeen ja saattoi olla katkera tästä, että hänestä ei tullut kenraalia myöskään. Ja tämä on minun tulkintani. Ja Tuompo sairasteli ja 1957 hän sitten menehtyi. Ei vielä kovin vanhana. Hän ei saanut kokea yhtään niin kuin, sotien historian ja upseeriston arvon nousua, joka sitten 50-luvun lopulla alkoi tapahtua. 58 oli ensimmäinen suuri paraati ja myöskin sotaveteraaniiden asemaa alettiin kiinnittää eri lailla huomiota. Kaikki tämä jäi häneltä sitten kokematta. Hänet on haudattu Pornaisten kirkkomaahan sinne omien sukulastensa keskelle. Kiitos.